Mikä ihmeen paikka se täällä nyt oikein on? Miksi pitää tänne tulla katso tätä? Kato, sen takia tullaan tänne nyt juhannuksena. Kun tää on semmoinen erikoinen ja jännä paikka. Okei. Ja tämmöisessä paikassa on hyvä tehdä juhannustaikoja. No mikä ihme taulu se tämä on? No kato, tää kummakivi. Näetkö? Eikö hieno? Tuonnekko me ollaan menossa? Joo. Tulkaa nyt jo. Eikö se ole aika kivaa täällä tälleen näin? Hei, varo. Kato nytte. Siinä on maahisten polku. Niiden päälle jos astuu, niin sen jälkeen pitää vaihtaa kaikki vaatteet nuripäin. Ja sitä mien haluu nähdä. Mitä meidän pitää tehdä? Meidän pitää kiertää. Tai silleen varovasti astua sen yli tälleen näin. Näinkö? Hyvä! Oi hurja paikka. Ei no, kato minkä tämmöstä nähnyt kyllä. No on. Miten se on tähän päässyt ja jouluun? Ja miten tässä on näin tapahtunut? Sasse! No on. Munkin mielestä se on ihan mahottoman komea. No on kyllä. Lähdetäänpä kuuntelemaan, millainen ääni siitä tulee. Joo. Minkälainen? Tulepa tänne. Kato. Täällä. Kuuntele. Täällä ei kuulu oikein miltään vielä. Kuuntele. Se on ihan ontto. Tiedätkö miksi? No. Kuule, tähän liittyy semmonen juttu, kun yksi jättiläinen kerran hermostui. Ja se taiko semmosen pienen menninkäisen tuonne kallion sisälle. Niinkö? Joo. Ja sitten se laittoi vielä tämän ison kiven siihen varoiksi päälle, ettei se menninkäinen pääse sieltä karkuun. Ja siellä se on tänäkin päivänä. Onko? On se. Se on. Kuuntele, kun ontto ääni. Ja joskus, kun tuohon kolkuttaa, niin voi olla, että se menninkäinen kolkuttaa takaisin. Hyvä. Niin monta onnellista vuotta. Niin. Eli paljon. Tiedätkö muuten he poikaakaan höppänä yhtä sellaista juhannustaikaa? Ootapa, semmoista kato, kun jos menee kierimään viljapeltoon juhannusyönä alasti, niin tiedätkö, sitten voi nähdä niinku seuraavana yönä sen, Hei, viljapelto. Metsän viljaa. Alasti. Toi ei nyt varmaan ihan onnistunut tuota aika. No, ainakin on yritetty. Niin, hei, muistat sen, mistä me puhuinkin jo sen yhden taian, sen juhannustaian, että kun kerää 7 erilaista yrttiä tai 7 kukkasta, erilaista kukkasta ja laittaa ne sitten vaikka yöksi tyyny alle, niin sitten siinä seuraavana yönä niin voi nähdä unessa sen tulevan puolison. Okei. Eikö se ole aika jännä taika? Onpa kyllä. Ennen vanhaa, kun ihmiset kaatoi metässä puita, niin tiedätkö mitä piti tehdä? No. Kun jokaisella kasvilla ja puulla ja kaikella semmoisella elollisella oli oma haltija, Okei. niin ennen kuin kaatoi sitä puuta, niin piti koputtaa 1, 2, 3 kertaa kirvehamaralle sen puun kylkeen, että se puun oma haltija tiesi tulla sen puun alimpaa oksaa. Ja sit vasta se puu voitiin kaataa ja se alin oksa piti hakata irti ja jättää mettään. Koska jos sen vei kotiin, niin siitä saattoi seurata huonoa onnea. Tässä on muuten hyvä paikka. Ja laitan nää yrtit tänne kiven alle nyt, niin sitten mennään puolisosta unta yöllä. Toivottavasti se on kivan näköinen. 7 yrtti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Onkohan tää yrtti? No laitetaan toi varmuuden vuoksi ja noin loputkin, niin ainakin tulee hyvät unet sitten. Ai. Oi.
Naava! Mitä sä teet? Ei! Naava! Mihin sinä meet? Naava! Naava! Mikäs sinulle muuten äsken tuli? Miksi sä juoksit tuolla kuin hullu? Mie tein juhannustaika. Niin. Sitä taikaa, missä sanotaan, että kun kerää 7 yrtti ja laittaa ne tyynyn alle, niin näkee sitten tulevan puolison unissa. Niin. Mie laitoin sinne yrttiin, mutta ne ei tainnut kaikki ollakaan yrtti, kun mie näin ton höppänän siellä sitten. No oliko se nyt sit niin paha, jos höppänästä tuli puoliso? No en kyllä siitä puolisoa haluu itselleni. Hei mut hei tonttuukot. Hyvää juhannusta. Hyvää juhannusta!